Tervehdys kaikille taas pitkästä aikaa. Pahoittelut siitä, että no, tehnyt tässä vähän aikaa taas video, mutta tässä on ollut kaiken näköistä ja sitten tullut juostua aika iso määrä, että on ollut aika väsynyt. Niiden jälkeen sitten ei enää jakson kuvailla mitään se kummempia, mutta nyt on tässä viimeiset pari viikkoa tullut juostua ehkä isompia määriä mitä ikinä. Ja hyvän taas kotoudut tänne Suomeen pienen reissun jälkeen ja nostettu treenimäärät sinne aika tappiin nyt tuonne karhunkierros 160 kisaa kohti, että siihen on vähän reilu 8 viikkoa aikaa. Ja tänään olisi tarkoitus vetää tuommoinen 4-5 tunnin lenkki tuolla Jättärillä. Se on Malmin kartanon jätemäki, jos joku ei tiedä mikä on Jättäri. Et se on semmoinen pikku nyppylä 50-60 metriä, missä on ehkä paras paikka täällä pääkaupunkiseudulla, missä pystyy treenata tuota ylä- ja alamäkijuoksua tuonne pohjoisen kisoa varten, koska siellä tulee vähän enemmän tuota nousumetriä sitten, mitä täällä. Ja niin, voisi siellä vähän kuvaa setti, jos tulee jotain kuvattavaa, ja sitten voisi kuvaa vähän, mitä syön päivässä video tänään. Ja siinä aloitetaan päivä. Mennään syömään vähän aamupalaa. Mä vedän aamiaiseksi nämä 3 appelsiiniä tässä naamaa, ja sitten mä lähden saman tien lenkille. Takas himassa 45 kilsaa ja 4 tuntia 40 minuuttia tätä semmoista. Ja nousumetriä joku 1700 tai jotain. Nyt on hirveen nälkä nyt syömään jotain. Vedin jo pari kreippiä tosta. Tässä mulla on vähän lisää vielä sitä appelsiinia. Reilusti omenoita ja banaania. Mä syön nyt näitä kaikki niin paljon kuin tekee mieli. Katsotaan. Tän verran tuli biojätettä yhdestä ateriasta. Pari banaania, 4 omenaa, 3 kreippiä ja pari appelsiinia. Elikkä tässä mun tämänpäiväinen juoksu. 45 kilsaa, 4 tuntia 47 minuuttia ja nousuu 1700. Eli hyökkäilin sinne Jättärille, tein siellä joku 30 kertaa ylös sen mäen ja sitten hyökkäilin takaisin. Tai en mä, sit mä tein vähän kovemman juoksun sitten takaisin. Semmosta reipasta vauhtia. Semmonen ihan mukava pitkä lenkki tänään. Tässä mulla on linssipataa. Vähän suolaa pippuria, karjauhetta ja vähän kajanepippuria ja muutama porkkana pilkottuna. Ja tässä on vaan iso kattilainen perunoita. Yksinkertaista ruokaa, mutta todella herkullista.